Tervetuloa kuuntelemaan tarinaa Pekasta ja kummituksesta. Ota mukava asento, vedä viltti yllesi ja nappaa vaikka kuppi kaakaota kaveriksi. Nyt on aika lähteä mukaan jännittäviin ja hauskoihin seikkailuihin, joissa ystävyys voittaa pelon ja jokainen yö kätkee sisäänsä uuden tarinan. Ja muista, jos pidät tästä tarinasta, kanavaltani löytyy lisää Pekan ja Eliaksen seikkailuja. Hyvää matkaa vanhan linnan maailmaan. Pekka ja kummitus. Kaakaovoro. Kirjoittanut Juho Salomaa. Kuu nousi korkeiden havupuiden takaa, valaisten vanhan linnan muureja. Kummitus Elias raotti silmiään ja katsoi ympärilleen. Pekka on vieläkin unessa, hän ajatteli ja leijui hiiren hiljaa Pekan sängyn viereen leikkisästi virnistellen. Nyt Pekka saakin oikein kunnon herätyksen. Elias veti sellaisen rumpusoolon Pekan metallista sängynpäätä rummutellen, että koko sänky tärisi. Pekka säpsähti hereille ja hieroi unisena silmiään. Onko nyt jo aamu? Pekka kysyi hieman mutisten. Ei höpsö, vaan yö, sanoi Elias ja virnuili Pekalle sängyn päästä. Ai niin, olinpa minä hupsu, Pekka sanoi hieman naurahtaen. Pekka pukeutui samalla, kun Elias liiteli pitkin huonetta kärsimättömästi hoputtaen. Vauhtia, mennään jo yöpalalle. Minulla on kova nälkä. Pekka venytteli ja päästi suustaan suuren haukotuksen. Okei, nyt olen valmis, hän sanoi ja näytti Eliakselle peukkua, silmät hieman ummessa. He matkasivat yhdessä alakertaan kohti linnan ruokasalia, jossa odotti kummituskokki Soppaluun herkulliset voileivät ja kaakao. He saapuivat ruokasalin ovelle, jonka takaa kuului normaalia suurempi hälinä. Astuttuaan sisään he huomasivat, miten suuremmat kummitukset keskustelevat kiivaasti näyttäen hieman hämmentyneiltä. Mikä täällä on hätänä? Elias kysyi. Hyrrytin huiskahti Eliaksen luo ja kuiskasi hieman hätääntyneenä. Meidän kaakaojauheemme on ryöstetty. Ei voi olla totta. Ihan kaikkiko, sanoi Pekka suuammollaan. Kaikki, Hyrrytin vastasi. Mutta mitä oikein tapahtui? Elias kysyi. Siinäpä se, kukaan ei tiedä. Soppaluu oli tarkastanut kaapit juuri ennen nukkumaan menoa aamupalan jälkeen, ja kaikki oli hyvin. Ja nyt kaakausta ei ole jälkeäkään. Tämä mysteeri täytyy selvittää heti, tai jäämme ilman yökaakauta, sanoi Elias päättäväisenä. Joo, me ollaan Pekka ja Elias, kadonneen kaakaon etsivät, huusi Pekka innoissaan. Pekka marssi ja Elias leijui kohti keittiötä, jättäen taakseen suurten kummitusten hämmentyneen hölinän. He saapuivat keittiöön, jossa Soppaluu ja Kurttu tuijottivat tyhjää kaakaokaappia. Ei hätää, Kurttu ja Soppaluu, me löydämme kyllä kadonneen kaakaon, Pekka sanoi itse varmasti. Niin, olemmehan me kadonneen kaakaon etsivät, sanoi Elias tyytyväisesti hymyillen. Kurttu ja Soppaluu katsoivat toisiaan hieman huvittuneina, mutta päättivät lähteä leikkiin mukaan. Onpa hyvä, että tulitte. On sattunut kauhea katastrofi. Joku on vienyt kaiken kaakaomme, sanoi Kurttu leikkisästi. Erittäin kamalaa. Milloin rikos oikein tapahtui, sanoi Elias ja katseli ympärilleen vakavan näköisenä. Sen on pakko olla tapahtunut meidän nukkuessamme, koska tarkistin kaapit ennen nukkumaan menoa, sanoi Soppaluu. Aivan, kyllä. Nyt meidän täytyy löytää johtolankoja, sanoi Pekka, tiiraillen tarkasti ympärilleen silmiään tihrustaen. Hyvä, jääkää te tutkimaan rikospaikkaa. Me lähdemme ostamaan lisää kaakaota noita nyrppänokalta, joka asuu Hapsuvuoren huipulla, sanoi Soppaluu ja liiteli Kurtun kanssa kohti ovea. Pekka ja Elias katsoivat toisiaan.
Nyt täytyy hakea etsivävälineitä, että voidaan tutkia tapaus kunnolla. He kiirehtivät kohti Eliaksen huonetta ja menivät suoraa päätä valtavan vanhan leluarkun luo. Arkku oli niin iso, että he molemmat horjahtivat arkkuun, kun yrittivät kurotella sen sisältä tavaroita. Hetken tongittuaan he löysivät etsimänsä. Arkusta löytyi molemmille komeat etsivän hatut, suurennuslasi, muistivihko ja kynä. Ota sinä suurennuslasi, niin minä voin kirjoittaa johtolangat muistivihkoon, sanoi Elias ja ojensi suurennuslasin Pekalle. Hyvä, ei kun töihin, huusi Pekka ja tuijotteli Eliasta hymyillen suurennuslasin läpi. Ystävykset palasivat keittiöön ja Pekka alkoi tutkia kaakaokaapin ympäristöä suurennuslasillaan. Hei, täällä on kaakaojauhetta, hihkaisi Pekka ja osoitti lattialla kulkevaa kaakaovanaa, joka kulki kaapelta suoraan keittiön ovesta linnan aulaan. Hetkinen, ovatko nuo jalanjälkiä, sanoi Elias ja leijui lähemmäs kaakaossa näkyviä jälkiä. Taitaa olla, mutta miksi niitä on noin paljon, ihmetteli Pekka. En tiedä, mutta ne kulkevat kohti aulaa, sanoi Elias ja lähti seuraamaan jälkiä. Pekka pomppi Eliaksen perään varoen astumasta heidän tärkeän johtolankansa päälle. Hetken jälkiä seurattuaan he huomasivat, että kaakaovana ja jäljet katosivat kuin tuhka tuuleen. Jäljet loppuvat tähän, sanoi Pekka ymmällään jääden seisomaan keskellä linnan suurta aulaa. Ei auta kuin lähteä etsimään uusia jälkiä. Niin he tutkivat linnan perinpohjaisesti. He kävivät kirjastossa, kellarissa ja aarrekammiossa, mutta monen tunnin etsintöjen jälkeen he eivät olleet löytäneet jälkeäkään. Pojat palasivat pettyneinä keittiöön, jonne Soppaluu oli palannut takaisin kaakaon hakureissultaan. No, saitteko voron kiinni? Kysyi Soppaluu samalla, kun pilkkoi perunoita kuuluisaan kummituskeittoa varten. Ei, kumpikin vastasivat huokaisten. Löysimme paljon jalanjälkiä, mutta ne loppuivat kuin seinään, sanoi Pekka. Olen varma, että voroja on monta, koska jälkiä oli niin paljon, Elias sanoi. Mikä nyt neuvoksi? Kysyi Pekka olkiaan kohauttaen. Siinä samassa Hyrrytin suhahti taas paikalle. Mitä jos teette vorolle ansan? Hyrrytin hihitteli viuhuessaan ympäri keittiön kattoa. Totta, huusivat ystävykset yhteen ääneen. Ei kestä kiittää, sanoi Hyrrytin ja katosi sinne, mistä oli tullutkin. Hei Soppaluu, voisitko tehdä meille kupin kaakaota? Käytämme sitä syöttinä, että saamme houkuteltua vorot paikalle, kysyi Elias neuvokkaana. Toki, sanoi Soppaluu ja nosti pienen kuparisen kattilan kuuman puulieden päälle valmistaakseen kaakaokupillisen. Niin he alkoivat suunnitella seuraavaa vaihetta. Meidän pitää rakentaa häkki ja nostaa se narulla kattoon. Sitten laitamme herkullisen höyryävän kaakaokupin häkin alle syötiksi ja pam! Vorot ovat nalkissa. Elias selitti Pekalle suunnitelmansa. Mahtava idea, sanoi Pekka vakuuttuneena. He menivät pyytämään apua häkin rakennukseen Kurtulta, joka oli rakentanut ennenkin yhtä ja toista. Kurttu lupautui auttamaan. Ei kestänyt kauaa, kun häkki saatiin valmiiksi ja vietiin linnan aulaan. Pekka sitoi häkkiin kiinni köyden ja Elias lennätti sen kattoparrun yli. Ystävykset kiskoivat köydestä niin lujaa kuin pystyivät ja saivat häkin juuri ja juuri vedettyä kattoon. He sitoivat köydenpään seinässä olevaan soihtutelineeseen ja juoksivat keittiöön hakemaan kaakaon. Lopuksi pojat asettivat kupillisen kaakauta häkin alle, sammuttivat kaikki soihdut ja piiloutuivat suuren haarniskan taakse odottamaan vorojen saapumista. Kaakaon herkullinen tuoksu levisi ympäri linnan aulaa. Pitkään aikaan ei tapahtunut yhtään mitään, kunnes yhtäkkiä portaiden yläpäästä alkoi kuulua nopeita askelia.
Ystävykset painautuivat lähemmäs haarniskaa ja jäivät tuijottamaan jännittyneinä portaita. Nyt ne tulevat, Pekka kuiskasi hiljaa. Heidän ihmeekseen portaiden yläpäähän ei ilmestynytkään voroja, vaan yksi musta iso hahmo, jolla oli monta jalkaa. Hahmo kipitteli ketterästi portaat alas ja suuntasi suoraan kohti kaakaokuppia. Sen päästyään kupin luo pojat kuulivat hieman sihisevän äänen sanovan: herkkua! Ja sitten kaakaon ryystämisen ääntä. Elias katsoi Pekkaa ja sanoi: nyt! Pekka irrotti köyden solmusta ja häkki alkoi pudota hahmoa kohti vauhdilla. Se rysähti alas niin, että lattiasta nousi pölypilvi. Me tehtiin se! Saatiin varas kiinni! Pekka ja Elias hihkuivat. He sytyttivät lyhdyn nähdäkseen, mikä olento ansaan oli jäänyt. Heidän yllätyksekseen häkki oli kuitenkin tyhjä, ja kaakaokuppikin poissa. Pekka näki, kun voron tumma hahmo sujahti kohti portaita ja niitä ylös. Tuolla se menee, huusi Pekka. Perään ja äkkiä, sanoi Elias. Niin he juoksivat voron perään ja jahtasivat sitä ympäri linnaa. Voro oli kuitenkin liian nopea. He näkivät, kun voro hyppäsi seinään ja alkoi kiivetä yhtä nopeasti ylös kuin olisi juossut lattialla. Voron leveä ruumis katosi katossa olevasta luukusta sisään. Pekka ja Elias pysähtyivät ja jäivät suuammollaan tuijottamaan luukkua. Mihin se oikein katosi, kysyi Pekka. Ullakolle, vastasi Elias. No sieltä emme tänään etsineetkään. Pääseekö sinne jotain toista reittiä? Pekka ihmetteli. Joo, seuraa minua, Elias sanoi ja lähti leijumaan kohti ullakon portaita. He hiipivät hiljaa pilkkopimeitä ullakon portaita lyhdyt käsissään ja pääsivät pian niiden ylätasanteelle. Ullakko oli täynnä kaikenlaista rojua. Tuoleja, pöytiä, tauluja ja karttoja. Pojat etenevät varovasti kohti ullakon perimmäistä nurkkausta, josta kuului kovaa hörppimisen ääntä. He näkivät voron hahmon pimeässä nurkassa ja katsoivat toisiaan. Okei, 3, sanoi Pekka, ja Elias nyökkäsi. 1, 2, 3. He hyppäsivät lyhdyt käsissään kohti voroa huutaen, nyt jäit kiinni, kaakaovoro! Kun valo osui voroon, he näkivät tämän kunnolla. Se oli suuri musta hämähäkki. Hämähäkki säikähti niin, että kaakaomuki tippui ja vieri lattialle. Se huusi sihisevällä äänellä. Anteeksi, älkää tehkö minulle mitään pahaa. Se nosti karvaiset jalkansa suojakseen. Pekka ja Elias katsoivat toisiaan ja heille tuli paha mieli. He tajusivat, että hämähäkkihän pelkäsi heitä. Ei hätää, ei me tehdä sinulle mitään pahaa, Pekka vakuutteli. Ei niin, me vain halusimme tietää, mihin kaikki meidän kaakao oikein katosi, sanoi Elias. Hämähäkki laski jalkansa ja katsoi ystävyksiä hieman pelokkaana. Miksi veit meidän kaikki kaakaut? Soppalu olisi varmasti keittänyt sinullekin kupillisen, jos olisit pyytänyt, ihmetteli Elias. Mutta kun minä niin pelkään kummituksia, sihisi hämähäkki. Ei niitä tarvitse pelätä, enhän minäkään pelkää, sanoi Pekka. Hämähäkki katsoi Pekkaa päästä varpaisiin. Totta, ethän sinä edes ole kummitus, hämähäkki sanoi ja näytti siltä, ettei sitä enää pelottanut niin paljon. Mikä sinun nimesi on? Kysyi Elias hymyillen. Minun nimeni on Ripakinttu, vastasi hämähäkki. Muutin tänne vasta aivan äsken. Vaelsin kaukaa Hapsuvuoren takaa, löysin linnan ja ajattelin, että siinäpä mainio koti. Ripakinttu kertoi pojille, miten oli yöllä tajunnut, että linnassa kummittelee ja uskaltautunut pois ullakolta vasta päivällä, kun kummitukset olivat olleet nukkumassa. Hänen oli ollut kova nälkä. Sitten kun hän oli löytänyt keittiön kaapista kaakaopurkin,
Hän oli rakastunut sen makuun niin paljon, että oli päättänyt ottaa koko purkin mukaansa ullakolle. Kai tiedät, ettei toisten asioita saa ottaa ilman lupaa, sanoi Pekka ja katsoi Ripakinttua hieman toruen. Tiedän, anteeksi, ei olisi saanut varastaa, sanoi Ripakinttu surullisena. No, jos lupaat olla enää varastamatta kaakaota ja palautat sen, mitä veit, niin voin pyytää Soppaluuta tekemään sinulle toisen kupillisen herkkukaakaota, sanoi Elias virnistäen. Niin Ripakinttu palautti viemänsä kaakaot, ja hänet esiteltiin muille kummituksille. Sinä päivänä Ripakinttu sai monta uutta ystävää, eikä häntä enää yhtään pelottanut. Ja keittipä Soppaluu kaikille vielä kupilliset kaakaota. Loppu.